Jarppi Ansku, nyt on ensimmäinen suora lähetys takana. Sanoit Jarppi äsken, että sulla on vapautunut fiilis. Millä lailla? No ei siis. Kyllähän niin kuin tätä hetkeä varten on valmistauduttu nyt sen 5 viikkoa. Että siinä on oikein olla vähän sellainen odottavakin fiilis, että alkaas nyt jo. Jännittikö sua kuinka paljon tänään? No sanotaan silleen, että niin kuin mä odotin, että olisi jännittänyt enemmän. Mutta siis joo, jännitti. Sanotaan, että niin kuin on monta pahempaakin tilannetta käynyt läpi niin, että olisin jännittänyt vähemmän. Tuossa katseltiin, että sä olet paljon ujomman näköinen kuin normaalisti, niin millä lailla tämä tanssiminen, niin kuin, no tietysti eroaa paljon, mutta se, että pitää keskittyä vähän eri lailla kuin teidän muihin temppuihin? No tämä on vähän sellaista, että niin kuin, toi temppuilu on sellaista, niin kuin, että mennään kerrallaan kunnolla ja vauhti korjaa virheet, mutta kun tämä on sellaista niin kuin pitkäjänteistä hommaa ja vaatii kärsivällisyyttä, niin ja kyllähän se niin kuin tämä eteläpohjalaisen miehen pistää hiljaiseksi, kun yhtäkkiä se onkin nainen, joka määrää. Mites sä, Ansku sanoi, että sä oot hirveän innokas treenaamaan, ottanut kotiläksyäkin, niin mites kotona ja kaverit on reagoinut tähän sun tanssimiseen? No kyllähän ne sitten huvittuneen katsoa, mutta kyllä mä oon ihan täys tuki on, että en oo sillä, niin kuin jos ajattelee duutsoneita, niin en oo sillä lähtenyt tähän mukaan, jos mä en oo tiennyt, että mulla on tää syksy aikaa oikeasti panostaa tähän, että niin mä sitten luistan muista hommista ja vaan niin kuin oon tässä mukana. Miten sulla oli selän kanssa vähän ongelmia aikaisemmin, miten selkä on jaksanut? Ihan hyvin se on jaksanut. Onneksi Ansku on sen verran kevyt. Ansku painaa siis joku 15 kiloa. Sitä nostelee yhdellä kädellä. Miten Ansku, minkälainen oppilas Jarppi on ollut? No hirveän tunnollinen, että hän on yleensä se, joka on ensimmäisenä treenipaikalla, että jos ollaan sovittu treenit 10:ksi, niin ja mä tuun vaikka tasan 10:ksi tai mä oon 5 vailla, niin se on aina ennen, että se on kyllä, tänäänkin kun se oli 40 minuuttia ennen ollut Herttoniemessä ja varmaan joskus 1,5 tuntia ennen istui siellä portailla tunnollisesti, kun tulin treenipaikalle. Eli sulla on toisaalta täsmällinen ja hyvä oppilas sinä. Olen erittäin tyytyväinen häneen. Mikä on kaikista kivointa Jarpin kanssa treenaamisessa? No en mä tiedä, meillä aika kuluu kyllä tosi nopeasti, että ja Jarppi nappaa tosi hyvin askeleet, eli silloin kun tehdään koreografiaa, niin ei ole mitään semmoista, niin kuin, että joutuu hirveän kauan hinkkaa, vaan että askeleet menee tosi nopeasti niin kuin mäen herran päähän. Yleisesti se hauskuus, meillä on tosi kiva yhdessä. Pirnuilet siinä, mikä se on Anskussa parasta? Ei mun mielestä niinku... En olisi voinut niin kuin parempaa opettajaa saada, että kun itse on treenaajana sellainen, että se on niin peruslaiska. Että kun tekee pari liikettä, niin sitten olisikohan se jo siinä, että se vaatii sellaisen niin kuin perseelle potkea. Ja kyllä niin kuin Anskusta löytyy se, mitä se vaatii, että se myös sitten puskee eteenpäin. Ja se on niin kuin ollut äärimmäisen niin kuin hieno piirre ja hyvin tullaan juttuun. Ja huumorikin vähän kohtaa, niin se on niin kuin helppo olla. Mitäs sitten ensi viikon sunnuntaihin, millä ilveillä tullaan? No eikö me tuolta samalta nurkalta tulla ja tähän. Siis tämähän on vähän, niin kuin, tämä on vähän turhan pieni, tämähän ei itse asiassa ole samankokoinen, mikä niin kuin ammattilaislaattia on. Et sinänsä vähän meinaa tila loppua kesken. Meillä on liian pieni estro. Tuotannolle vaan sellat terveiset, että voisi sitten seuraavan kerran niin tehdä sen kunnon kisalaattia. Rock and roll. Kyllä. Hyvillä mieli mennään. Johan nyt toki. Kiitos ja tsemppiä. Kiitos.